Suomi-auto öljynvaihto, niin penkityksen jäljiltä, niin se näyttää tuolta. Ei oo todellista. Elikkä onko se 1000 hevosvoimaa moottorilla? Onhan se. No niin, elikkä tosiaan meillähän on se ohjaustehostin laitettu ja se on tuolla. Onko se kevyt? On. Onko hyvä? On. On se kevyt? Ai, oota. Tää ei ollut mun eilisensä bingolapuusa. 7,5 astetta pakkasta. Mitä ihmettä? Nyt näyttää 8 astetta pakkasta. Mulla on kilpa-auto ollut veetkoneessa tuolla kärryssä. Onneksi mä ajoin aika myöhään se eilen illalla sinne. Niin ei pitäisi olla jäätä. Mutta tää on kyllä todella paljon pakkasta tämmöiseen aikaan, että ei kyllä olisi uskonut. Mutta toivottavasti kärryssäkään ei ole jäätynyt mikään pilalle. En tiedä, että tämmöisiä pakkasia tulee. En oo kahtonut niin tarkasti. Ouluun saavuttu ja Kilipuri olisi pois kyydistä. Nyt käännetään kärry tässä vähän eri suuntaan ja otetaan auto sisälle, niin katsotaan miten se pelaa. Aika karkean kuulonen laite. Onko... Eikö ois pojat nyt jo aika lopettaa? Ei kyllä nyt pannaan kärrykyytille äkkiä se laite, kun on vielä eheen. Artollakin kädet syy. Justikohan. Ei oo. Noho niin, Arto. Mikä on homma? Mä oon vähän aikaa pois ja täällä tulee aivan hirveitä lukemia ja mä rupesin siinä varoittelemaan, että mitenkö siellä on navalla yli 1000 newtonia vääntöä ja tehuakin aika paljon, niin mitä on erilaista viime kauteen? Sääjöstä on te olette kehittänyt useamman vuoden ja nyt alkaa tulosta tulee, niin kerro vähän mitä nyt on tapahtunut. Mitä on tapahtunut? No niin kuin sanoit tuossa juuri, niin tässä muutama vuosi tehty tuotekehitystä tuon ohjelman kanssa oikeastaan ihan helkatin paljon. Ja aletaan saamaan nyt niitä tuloksia käyttöön erinäköisiä laitteita. En minä tiedä, nyt kyllä oikeasti hymyilyttää ja naurattaa, kun katselee niitä lukuja. Ja eihän ole isoja muutoksia ole niin tavallaan siihen viimevuotiseen. Ja niin kuin Ville viimeksi kertoi, niin se on hinkannut vähän suihkutuksen ajoituksia ja vääntökontrollia tuolla ja kaikenlaista. Tässä on monenlaista asiaa tapahtunut. Täytyy olla kyllä ihan helkatin tyytyväinen ja Ville on kyllä aivan huippujätkä tuossa hommassa. Nythän ollaan taas mitattu tosi paljon dataa moottorista, eli siinä on käynyt sillä lailla, että Ville on ajanut tässä penkissä, Arto on ottanut toisella koneella, eli teillähän on tämänhetkinen teidän tiedonkeruu tuosta moottorista, niin sehän on ihan NASA-luokkaa jo melkein, että nythän me mitataan, eikä meillä ole imupulssista lähtien, eli siellä on nyt semmonenkin anturi tällä hetkellä, niin se mitataan ja Tämä, mikä on tosi harvinaista, mitä näkee ja on se, mistä saa eniten dataa, niin on tämä
palopaineen paikka jo sitten palopaineen määrä. Ja kaikki muu siihen palamiseen liittyvää, että siellä on paljon muutakin vielä. En minä tiedä, kai me Villen kanssa kohta häippästään tuohon kylän pintaan, alkaa näyttää sen verran hyvältä. Ja nyt se on vielä yhtenä kappaleena. Vähän se hirvittää, mutta tosiaan sillä ei, jos ymmärsin oikein, niin tätä ei ole puristettu millään tavalla nyt tätä tehua kuitenkaan. Ei. Siitä varmasti tulisi vielä lisääkin tehua, jos niin lähdetään hakemaan. Ei ole mitään järkeä, kun sieltä tulee niin paljon kuin tarvitsee. Ja vähän yritettiin. Nyt niin kuin näkyy nämä käyrät täällä, nämähän on oppikirjamallia. Se puuttuu viime vuoteen, mutta sillähän oli kuitenkin jo 600 tonnissa parisattaa, nyt on ihan navalla enemmän kuin viime vuonna. Miten nyt, se on semmonen, mikä monella on, eli kun tämähän on nyt, meillä on ohjauksena motekki ja suorasuihkua pystytään ohjaamaan, niin onko nämä semmosia juttuja, mitkä on niin oikeastaan me saadaan se hyöty nimenomaan tällä suorasuihkutusmenetelmällä, että siinä se niin eniten näkyy? Ei, kyllä se saahan toimia ne muissakin laitteissa. Toki siihen palaamiseen liittyviä asioita niin tulee sen suorasuihkun kautta. Ja ne puheet, että siitä ei ole mitään hyötyä sitä suorasuihkusta, niin tällä hetkellä mä oon itse vähän eri mieltä, että sitä on hyötyä kyllä. Mun käsittääkseni rallipuolellakin, niin kyllä se on varmasti viimeiset 5 vuotta mitä kaikkia muuta, niin kyllähän se on suorasuihku ollut se mihin ollaan käännytty ja siihen ollaan menty. Että mitä tiedän, niin sekin, eikö se näin ole, että tuskin nekään niinkö siellä, ketkä rakentaa ralliautoja, niin kyllähän ei ne sitä turhaa laita sitä suorasuihkua käyttöön, jos ei sitä hyötyä ole. Niin ja kyllähän sittenkin fakta on, että saako kaupasta enää ostettua semmoista autoa, missä ei sitä olisi, niin kyllähän ne totta kai alkaa olla siinä. Sitä nykypäivää. Ja onhan se totta kai polttoainetaloudellisempi kuin... Sehän se on se ensimmäinen, mitä tässä niin sä et Ville nyt ole kyllä käsittänyt oikein. Sä oot ajanut varmaan 160 litraa etanolia, että mä en nyt tiedä, että mihin se silti menee. Niin, mutta me on ajettu päivä. No se on kyllä tosi. Niin, mutta sehän on vihreä siirtymä, kato niin. Auto on viheriä, niin sehän menee, tää on ihan täysin. Ja me ajetaan muovipussipensalla. Perusteella voi sanoa, että kyllä kaikki polttoaine, mitä sylinteriin menee, niin menee aika lailla työhön. Siinä ei ole hirveästi hukkaa. Ei tuu mustaa pakoputken päästä. Jätetään se sille Kokkolan miehelle se kärryäminen sitten, mutta vaikuttaa tosi hyvältä ja se mikä tässä on vielä varsinkin, eli justiin tää mitä ne on pojat tehneet tuotekehitystä muutaman vuoden, niin on tää tehosäätö, niin se tulee todennäköisesti mullistamaan kyllä tosi paljon drifting puolella, että se on niin enemmän jo nämä pojat on pystynyt sitä hyödyntämään muissa kentillä, niin katsotaan, että miten se riftinkiin lähtee, mutta odotukset on ainakin todella kovat sen suhteen, että se vaikuttaa kyllä hienolta. Ja sittenhän se käyrästä näki viimeksi, kun ajettiin, että miten se antaa sitä, mitä sinne pyytää. Siinä näkee sama homma. 900 newtonia pyyntiä ja 900. Kyllä, eli tuolla. Lopussa ei tietenkään tule, kun se ei jaksa kultaa enää sitä 900 newtonia, niin siellä kyllä ei tule sitä 900 newtonia. Periaatteessa jos olisi isompi ahe ja se jaksaisi työntää tuonne loppuun asti se 900 newtonia, niin kyllä se sinne tekisi se rajoittajalle asti. Mutta on tää on hieno tämä käyrä ja on kyllä sillä, että vaikuttaa erittäin hyvältä, mutta mä olin tosiaan jonkun aikaa pois täältä ja mä ajattelin, että mulla oli tympiä tuolla, kun mä ootin Scanialla, että päästiin vähän veturiin, tehtiin päivitysjuttuja, niin kyllä mä olisin ennemmin ollut siellä, että kun tuli tänne kuuntelemaan sitä, niin kyllä se kuulostaa aika pahalta. Se kuitenkin tuommoinen tehomäärä, niin se ei itsestään tule, että kyllä se vähän ääntä päästää. Joo, kyllä se äänen kanssa sellainen ruukaa tulla. Kaikki on pelannut muuten hyvin, eli nyt tässähän on tää uusi imusarja. Onko siinä huomattu nyt eroja? On siellä vastapaine pienempi ja imulämmötkin on reilusti pienempi. Kyllä se niin kannattava hankinta on aina näissä. Jos verrataan, on toki Suomi-autossakin penkissä hyvin pystyy tällä hetkellä imulämmöt, mutta pitemmässä veloksessahan sitä sopii aina kyllä. Semmoisen huomasin tässä, että jossakin vaiheessa on moottori pyörähtänyt, kun on ollut tappi, niin meillä on tullut venttiilikoppaan pieni halakeama tuonne, niin se meinaa vähän tulla tuosta öljyä, mutta se on niin pieni, että se korjataan. Mä oon yhden tuommoisen kopan ostanut ja se on yllättävän kallis, mutta
positiivisia asioita kun haetaan, niin meillähän on se yksi moottori, missä on ylimääräinen eheä venttiilikuppa, niin voidaan se laittaa sitten tuohon. Meillähän on tehot on nyt ajettu, eli lopullinen teho oli 947 hevosvoimaa ja 1066 newtonia, eli puhutaan siis napatehosta. Niin paljonko tämmöisessä autossa on suurin piirtein noin häviö, missä on suorakytkentä-laatikko ja sitten Pintersin perä ja näin, että mikä on, osaatko yhtään sanoa konetehua, sehän aina kiinnostaa. Tehosta en osaa, mutta väännöstä voin sanoa, kun meillä on tuo Kistleri palopaine, että siellä on moottorin sisäinen vääntömomentti on 1200 newtonia. Ja siitä pitää ottaa tietenkin huomioon kitkahäviöt, mitä moottorista tulee, mutta siinä on vertauskuva, että jos 1200 on ilman häviöitä moottorin sisällä ja 1060 newtonia tulee navalle, niin kukainenkin voi itse laskea ne häviöt, että mitä siellä mahdollisesti voisi olla. No mä kyllä kerkisin niitä katsoa tuossa samaan aikaan ja niin me ollaan noin 8% on se todellinen häviö siinä, niin sen verran tuohon lisää 8%, niin ollaan hyvin. Eli onko se 1000 hevosvoimaa moottorilla? Onhan se. Sen ylikin. Sinne kantturoille mennään. No niin, eli en nyt ole kahtonut viimeisimpiä, mutta ruvetaan olemaan Suomen tehokkain drifting-auto kyllä rupeaa olemaan meillä. Voin olla tietenkin väärässä, mutta mennään sillä sanonnalla. Niin... Mä oon tehokkaampiakin, mutta se, että onko se 20 hevosvoimaa tai 30 hevosvoimaa, niin en mä näe ainakaan mitään merkitystä sillä. Ihan sama kumpaa suuntaan se on. Siinä 900 hevosvoiman huitteella kun ollaan, se kyllä ihan varmasti noilla pelikentillä riittää. Euroopan tasolla ja kaikki tasolla, niin se kyllä riittää. Mutta vaikuttaa hyvältä. Nyt pidetään sormet ristissä ja toivotaan, että viimeiset sääjät, mitä tehdään, niin kaikki menee ok. Ja sitten mä sanoin tuossa aikaisemmin, mä en ole ikinä tuonut penkkiin näin keskieräisen näköistä autoa. Ei ole edes maalia nuissa, mutta se on pääasia, että se muuten pelaa ja öljyäkään ei ole vuotanut. Niin toivotaan, että kaikki menee ok ja me päästään rakentamaan sitten tämän loppuun. Älä riko, Ville. Ja kohta kai sitä päästään näkemään, miten se toimii tuolla käytännössä, vai? Kyllä, sitä minä kyllä odotan. Mutta nyt viimeiset jutut ja katsotaan miten käy. Nyt on Antillakin vuoro. Oli vähän liikaa, mä luulen. Kaara Vertikaali, meidän koodi KKM, sillä saa 20% alennusta. Meillä on täällä X1 Pemari ajettu aivan paskaksi, eli tää on niinkö ajettu heti kunnolla romuuksi. Ja se on laitettu kuntoon ja liikenteeseen. Eli sehän tuntuu, tää on tämmönen mammakauppakassi, aika lailla tää auto, niin ajattelee, että no eihän nää nyt voi olla kolaroitia, niin kannattaa oikeasti joka ikinen auto, minkä ottaa ostamansa, niin hakia se historiatieto. Ja sitten mä haluan vielä kertoa, eli siinä on niitä hienoja juttuja niin Car Vertical raportissa muutenkin, eli näkyy esimerkiksi, niin kuin täällä näkyy tämä hinta, niin täällä näkyy suoraan, eli tämä on ollut 25 000 eurolla, tai sillä se on myyty silloin 21 vuonna kolaroituna, eli täällä näkyy niin tämmöisiäkin monesti, että millä hinnalla sitä on myyty sitä autoa, ja sitten totta kai näkyy kaikki muut tiedot, ja se vielä, että sä näet lisävarusteiden listaa, eli täälläkin näkyy niin tämän auton lisävarusteet, mitä kaikkia tässä autossa on. Niin se on aika kätevää sitten, että jos sua mietityttää, että onko myynti-ilmoitukseen varmasti laitettu kaikki vai eikö ole laitettu. Mutta meidän koodi tosiaan KKM, ja jos käytätte sitä, se saa myös meitä, niin muistakaa käyttää meidän koodia. Tai sitten videon lisäteossa olevaa linkkiä. Jaha. Suomi-auto öljynvaihto, niin penkityksen jäljiltä, niin se näyttää tuolta. Ei oo todellista. Siellä on öljyt ja veet sekaisin. Ai
perseen. No. Sepä pitää ruveta selvittää, että mikä on syy. Joo, tosiaan toi öljyhomma nyt, niin sitä nyt piti ruveta selvittelehen. Ja mä oon aika monta kertaa käynnistänyt tää auton tuolla kylmästä. Ja sitten sillä on ajettu vähän sen ja uudestaan. No, mä tarkistin jäähytinnesten määrää, se on katsottu just samaan kohtaan, niin jäähytinnestettä ei oo kajonnut. Ja se ei oo kuitenkaan niinkö imusarjastakaan voinut tulla sinne, koska sielläkin oli nestettä. Niin, me tultiin nyt siihen tulokseen, että se on todennäköisesti niinkö kondensivettä, mitä siellä on seassa. Niin laitetaan uudet öljyt sinne, uusi suodatin ja testataan sitä radalla, että miten se siellä toimii. Et sitten me nähdään, että tuleeko sinne viedä ja jos sinne tulee, niin sitten ruvetaan selvittää enemmän. Mutta todennäköisesti se on kondensivettä, vähän se vaan tuli tuommoinen pieni sydämeen tykytyksiä aiheuttava tilanne tuossa, mutta toivotaan, että se on kuitenkin vaan sitä kondensivettä ja meidän ei toivottavasti tarvitse ruveta vaihtaa moottoria siihen tai korjaa. Otetaanpa auto sisälle ja tehdään Eurooppa-auton valmiiksi kautta varten. No niin, eli tosiaan meillähän on se ohjaustehostin laitettu ja se on tuolla. Me ei vielä olla sitä laitettu tuonne Motekkiin, mutta me käytetään tää alkuperäistä, tai mikä tuli, mä ostin se ohjaajan laitteen, millä säädetään sitä nopeutta. Tää tulee hytään puolelle. Oho, mulla ei ole muuten johto paikallaan, täällä laitetaanpa se paikalle ensin. Tää on vähän korkealla tää auto. Haastavaa, ei näe. Pakko laskea. Tuossa ja sitten se virta on, minkä mä tein sen kaapelin tossa. No niin, lyöhän pievirta piälle. Öljyä lisää, me käytetään Rymaxia, ATF. Laita päävintä päälle. Vuotaako tää mistä? Kään. Onko se kevyt? On. Onko hyvä? On. Olisi jännä kokeilla maata vasta. Pyörittele läpi, että sieltä tulee ilmat pois. Siistin kuulonen. On. Vähän tuli taas ilma. Ei ole vähän hiljaisesti, ei huomaa, että sä oot siellä Tärrää. Niin tärräskin. Pyöritään vähän tenkua lisää täällä. Nö. On se ai, oota. Mulla on koko sormi välissä. Joo. Sä valaa kohta tuonne monttiin. Toimiiko se? Toimii nyt se tärrää. Ei, mihin tää meni? Mä sanoin, että sä avalit kohta sinne monttiin. No niin, mä haluan tästä. Nyt se on mahdollisimman jäykässä paikassa. Tuo jäykempää paikkaa ei kyllä löydy. Hyvän tuntunut. Sittenhän selviää, kun laitetaan päästä ajaa, että minkä tuntunut se oikeesti. Tässä on ollut semmonen valmistautuminen tähän iltaan, että oksa pois. Mä haluan näyttää myöhemmin sitten, kun me saadaan kaikki näät milvaukeet pakattua, mutta siinä on Eurooppa-auto likipitäen valmiina testipäivälle. Täällä on Suomi-auto, vanteet on kyyvissä, pitää käydä niitä vähän pyörittelehe. Ja sitten se, mikä on nyt semmonen siisti juttu, niin Nuutinen on tekemässä meille näyttöä, eli kun meillä on Motekin tuo näyttö, niin sitten siinä on tuo display-kreaattori, niin tulee vähän meidän omat jutut sitten tuonne näyttöön. Eli sinne pystyy vaihtamaan kaikki, siinä on esimerkiksi reissinäyttö on tää ja mitä muuta siellä on. Sitten siellä on sensorit ja... Pari toista ja sitten tietenkin pakkinen päälle, mutta... Ei meikö pitäisi vähän heiluttaa suorakytkin jutut. Mutta kaikki on siellä nyt. Miten tuolla on kato 700, niin se alkaa punareja. Se pitää sun päivittää. Ei se, täällä siellä alkaa 800 tonnisasta. Siellä on oikean verran. Mut joo, semmosia juttuja on nyt tehty tässä, niin eiköhän me ruveta vielä näköjään pitää vähän nestettä laittaa tuonne. Ja sen jälkeen me lähdetään rekkatyömaalle ja mennään sinne käymään ja kokeillaan siellä kahtua kaikki jutut kuntoon, että saadaan pakattua kaikki. Sinne seuraavaksi.
Mä tarvittiin muutama RCA-haarottaja ja sittenkö mä halusin Konstalle soittaa, että kuin hyvältä nyt kuulostaa nämä kaiuttimet, kun nämä on soitettu sisään. Niin. Sitten tuli mieleen tuossa, että ei ole kertaakaan testattu sitä, että paljonko täältä tulee niin desibelejä, kun meillähän on suppareita täällä. Nehän ei ole DD-audiota, vaan on tuommoisia. Niin Konsta sanoi, että no kokeillaan, että mitä sieltä tulee. Niin nyt meinattiin kokeilla, että paljonko sieltä tulee. Mittaus on tuolla. Virallinen valvoja kautta testaaja löytyy sieltä. Joo. Vai oliko tää nimenomaan, että nyt ei olla Tää virallisia? on hyvin epävirallinen. No jos on epävirallinen, tarkoittaako se, että sä käytetään jotakin koodeja? Katsotaan tarviiko. Ei, katsotaan huviksi, että mitä tulee. Ei ole ikinä testattu, niin testataan. No niin, supparikornerissa ollaan täällä ja nyt kokeillaan, että paljonko tulee. Ja meillä on kiintiä nuotti 29 Hz. 141. No niin. Se on hyvä. Vitohon just sopiva. Hei, nyt mäkin pääsen näkemään, että miten se tämä teltta kasautuu. Eli tarkoitus olisi nyt kasata meidän teltta ja sitten sen jälkeen niin tehdä viimeiset kiinnikkeet tänne ja pestä kattokangas sitten, että se on kauteen valmiina. Siinä on aika paljon sitä mustaa piskua, niin mä hommasin Autodudelta semmoista jotakin ainetta, mikä pitäisi toimia, niin katsotaanpa pellaako se. Nyt ruvetaan lyömään alumiinipalakkia paikalla. Ensimmäinen osa teltasta kasattu, eli silloin on laitettu nämä näin ja tää on melko juhulava tämä sisäkorko, kun sehän on tosiaan 4 metriä niin kuin tämä kärrykin on, niin tulee iso halli. Aina se on yhtä pelottava. Niin joo, teltta. Se on kohta ruvetaan pesee sitä, mutta sen kokoinen teltta meillä on siinä ja se on tosiaan pituelta on nyt tuo 13,5 metriä ja sitten korkeus on tietenkin 4 metriä tuolta laijalta ja sitten näin päin 8 metriä. Eli on jykevän kokoinen. Vähän ollut, kun se on ollut tuolla ihan paskasena, niin nuo imasee aina vähän kosteutta nuo ikkunat sisäänsä. Noin se tuli alas. Tuli pesastua kärry. Ei kärrykö teltta. Hyvin lähti paska pois tästä, eli on puhtaan näköinen nyt. Ja semmonen tässä on huono puoli, että täällä on ollut niinku märkää hartsia jossain ja sitten sitä on tarttunut, niin sitä on tässä joka puolella on tämmönen kerros, niin on vähän tympiä, mutta pitää yrittää saada asetonilla tai jollain pois. Ja semmonen vielä tästä teltasta, että tää on tosiaan se teltta, mikä meillä oli sen toisen kärryn mukana tuli. Ja se oli yksi asia, minkä takia mä halusin se silloin ostaa, että tästä saadaan tää teltta. Ja nyt se on paikallaan, kiinnikkeet on tehty. Täällä on kiinnike täällä kärryn pohjassa ja se tulee tuonne noin kiinni ja toinen laita on kaas. Ja tämän näköinen se on, että käytetäänpä vielä ulkovalot päällä, niin näkee vähän. Tadää! Siltä se näyttää. Se on kilpailu aika pienen näköinen loppuviimeen täällä, kun se laitetaan tänne, että neliöitä on aika paljon. Mutta on kyllä hyvän näköinen kaikin puolin, että se, että se on ero meidän vanhaan telttaan, että täällä ei saa noita ikkunoita kiinni, eli ikkunat on aina auki. Nuo, että niissä ei ole niitä. Nyt kun on vähän aikaa auringonpaisteessa sitten, niin ne alkaa siitä kirkastua, mutta on kyllä hyvässä kunnossa tää teltta kuitenkin. Onneksi oli semmonen, että ei tarvitse mitään ihmeellistä tähän tehdä. Mutta nyt mä alan tekee illan, kello rupeaa olemaan 10. Niin aika lähteä kotiin, niin voi huomenna jatkaa. Eli hei hei!